Sähköauto-uutisista terve. Tämän päivän uutisissa jälleen viimeisimmat käänteet tässä EUn ja Kiinan välisessä tullisodassa. Ja sen lisäksi katsotaan vielä vähän toukokuun myyntilukuja. Siellä on nähty yksi valtava pudotuskin, joka liittyy sähköautoihin. Varmaan otsikosta jo arvaatte, että mikä on kyseessä, mutta mennään siihen sitten. Mutta samalla mä muistutan, että tukien jäseneksi voi liittyä. Sinne joukkoon liittynyt nyt uusimpana Veli-Jukka Leinonen. Kiitoksia Veli-Jukalle, että olet päättänyt liittyä tukien jäseneksi. Tukien jäsenyys maksaa 2,99 € ja kanavan tilaajaksi saa liittyä ihan ilmaiseksikin, jos haluaa tukea kanavan toimintaa tällä tavalla. Ja mun täytyy varmaan tehdä sitten sinne tukien jäsenille uusi studiokiertue, koska nyt on tosiaan, onko tämä nyt toinen uutisvideo täältä uudelta hienolta studiolta. Mutta pidemmittä puheitta siirrytään sitten tonne uutisaiheiden pariin. Eli Kiina ja EU ne jatkaa tätä tukkanuottasilla oloa tästä tulliasiasta. Eli nythän on tilanne se niille, jotka ei ole seurannut, eli niiden riippuen siitä, miten yhteistyöhaluisia kiinalaiset autofirmat on olleet, niin heille tulee joko 17–38% lisätullit EU-hun tuotuihin autoihin. Ja tämä ei koske pelkästään kiinalaisia autovalmistajia, vaan Kiinassa valmistettuja autoja. Ja näihin sisältyy muun muassa Tesla. Tesla on itse asiassa isoin autojen tuoja Kiinasta Eurooppaan. Eli mitään muuta automerkkiä ei tuoda niin paljon Kiinasta Eurooppaan kuin Teslaa. Mutta nyt on Kiinassa jälleen oltu tukkanuottasilla ja kiinalaiset haluaa, että kun nyt on siis se tilanne se, että 4. heinäkuuta nämä uudet tullit tulisi voimaan, mutta kiinalaiset haluaa, että nämä tulliasiat on selvitetty ennen 4. heinäkuuta ja että niitä ei tule mitään tulleja. No siitä on nyt sitten käyty kuulemma neuvotteluita. Siellähän, kuten ne, jotka on seuranneet, niin saksalaiset autovalmistajat on erittäin epätyytyväisiä tähän, koska suuri osa eurooppalaistakin autovalmistajista tuo joko autoja tai vähintään komponentteja, akkuja ja muuta sieltä Kiinasta Eurooppaan, niin se ei olisi eurooppalaisillekaan autovalmistajille hyvä juttu, huolimatta siitä, että ilmeisesti se ajatus oli se, että tämä suojelisi eurooppalaisia autovalmistajia kiinalaisten autojen invaasiolta. No nyt siellä on uudestaan aloitettu neuvottelut, eli siellä on EU-komission edustaja Valdis Dobrovskis ja Kiinan kauppaministeriöstä Wang Wentao käyneet lauantaina neuvotteluita kuulemma. Avoimia keskusteluja ja hyvässä ja rakentavassa hengessä on näitä käyty. Mutta tällä hetkellä täällä nyt asiantuntijat sitten keskustelee ja ovat sitä mieltä, että luultavasti tätä päätöstä nyt, koska tätä on kuulemma nyt vatvottu niin pitkään edes sun takaisin, niin luultavasti sitä ei tulla nyt pyörtämään 4. heinäkuuta mennessä. Oli miten hyvät neuvottelut hyvänsä. Mutta Kiinahan ei ole sitten jäänyt lepäilemään laakereillaan, vaan siellähän on, kuten kerroin, niin tulossa Euroopasta tuotuille polttomoottoriautoille, jos on iskutilavuus yli 2,5 litraa, niin niille on tulossa sitten vastatullit Kiinassa. Ja Kiinahan on isoin markkina melkeinpä kaikille eurooppalaisille autoille ja etenkin tämmöisille luksusautoille, missä on sitten näitä isompia moottoreita, niin Kiina on merkittävä kauppa-alue. Täällä esimerkiksi saksalainen Maximilian Butek, joka on jonkun tämmöisen instanssin toimitusjohtaja, sanoi, että on 0% mahdollisuus, että nämä lisätullit poistuisivat 4. heinäkuuta mennessä. Mutta tosiaan siellä on nyt sitten käyty tämmöistä sotaa, mainitsin noista autoista, mutta sen lisäksi kiinalaiset on pistävässä Euroopasta tuodulle porsaanlihalle ja maitotuotteille tällaiset lisätullit, että se ei nyt sitten rajoittuisi pelkästään autoihin, vaan sinne sitten tulee myöskin niin kuin maataloustuotteet mukaan. Että saapa nähdä, mihin tämä etenee, mutta tuskin tässä kuluttaja kuitenkaan on voittaja. Mutta sitten siirrytään näihin, joihin se luultavasti sitten tulee iskemään.
Siellähän on kaikista korkeimman tullin sähköautoille tulee saamaan SAIC-niminen valmistaja, ja se valmistaa muun muassa MG:tä. No tässä on otsikko, että se ei tule vaikuttamaan suuresti MG:hen, mutta se johtuu siitä, että MG valmistaa paljon polttomoottoriautoja, hybridiautoja, plugareita, ja niihin se ei vaikuta. Mutta Suomessa ainakaan mun tietojen mukaan ei myydä MG:ltä mitään muuta kuin näitä sähköautoja, niin Suomessa sitten nähtäneen isot nousut. Tuossa mun mielestä kirjoitusvirheessä pitäisi olla 38,1, ei 48,1. Mutta, ja kiinalaisista merkeistä tämä MG on Euroopassa parhaiten myyvä. Eli tuossa vuoden alkupuoliskolla huhtikuuhun asti oli myyty 75 780 autoa, jossa on 32% kasvu. Mutta pääasiassa toisin kuin akkuautovalmistajat, kuten Polestar, NIO, Zeekr ja XPeng, niin suurin osa MG:n Eurooppaan myymistä autoista on polttomoottorillisia. %32% MG:n Euroopan myynnistä on ollut täyssähköautoja. Saa nähdä, mitä tulee käymään. Mä otin nyt tänään MG-hinnaston ylös, että katsotaan sitten 4. päivää, että miltä tilanne näyttää. Ja nythän tässä on ollut semmoisiakin puheita, että että eurooppalaiset saattaa joutua jopa takautumasti maksamaan nämä lisätullit sitten, vaikka olisi niin kuin ostanut ennen 4. päivää, mutta tiedäpä siitä sitten. No sitten toukokuun myyntilukuja. Siellä on nähty valtava pudotus. Isoin luuseri on Tesla Model Y, jonka myynti on puolittunut toukokuussa verrattuna toukokuuhun 2023. Eli karkeasti vuosi sitten toukokuussa Model Y:tä myytiin Euroopassa 20 000 kappaletta, tänä vuonna 10 000 kappaletta. Eli siitä on semmoinen 10 000 kappaletta siipastu pois. Volkkarin T-Roc on Euroopan parhaiten myyvä auto. 3. paras on Dacia Sandero, 18 000 kappaletta ja näin. Renault Clio 4. Näin. Mutta Tesla on isoin luuseri, eli sieltä 1 viime vuonna, siellä 18 tänä vuonna. Ja tosiaan se 10 000 kappaletta on lähtenyt Tesla Model Y-myynnistä. Toyota ja Volkkari on olleet top 50 eniten edustettuja autoja. Ja Volvohan on sitten taas ollut näitä voittajia ja pitkälti sähköauton ansiossa Kiinassa valmistetun sähköauton, eli EX30. Ei silläkään nyt ihan niin kuin ykkössijoja hätytelty koko Euroopassa, mutta Suomessahan tämä EX30 oli toukokuussa myydyin auto. Mutta Volvon myynti nousi toukokuussa 27% ja he olivat nyt sitten toukokuussa Euroopassa 14 isoin valmistaja, vuosi sitten siellä 17. Saapa nähdä myöskin, mitä sitten EX30 hinnalle tässä lyhyellä aikavälillä tapahtuu. Veikkaisin, että siellä saattaa sen verran olla katetta päällä, että pystyy ottamaan ainakin osan siitä lisätullista omaan piikkiin, mutta ensi kuussa ollaan varmaan viisaampia tämän suhteen. Tai tuleeko niitä tulee ylipäätään? Jää nähtäväksi. Kiitos, että katselit videon loppuun asti. Me nähdään jälleen pian ja moikka!